Morjesta vaan kaikille ja joo, nyt on asiat hoidettu ja se mitä mä sanoin aamulla siitä että oli se 120 päivää, niin se asia on hoidossa sitten onneksi. Ja Sillu Kympille terveisiä, nyt vedetään tämmönen sano kuka mitä tahansa, niin vedetään tällainen nyt naama niin tästä. Sitten jos mä onnistun avaan tän nytten. Näin. Pirun lämmintä ES on. Vielä kerran. Sillu Kympille terkkuja. Kannattaisi juoda tällaista. Tää on aito ja oikea hyvä juomani. Terveisiä vaan sinne. Näin. Mut joo, täällä on vähän viileä. Kylmä täällä on. Ei ole mikään raikas keväinen sää. Tässä mennään kotiin ja tällaista. Asia on nyt hoidossa. Se olikin hoidossa, ettei tarvi lähteä säntäilee yhtään minnekään. Joo, sellaista. Kaikki asiat on hoidossa ja ei muuta kuin oikein mukavaa päivän. Päivän jatkoa teille kaikille. Tällaista näihin kuviin ja tunnelmiin. Nyt tuulee!